Tee tärkeä näkyväksi. Unohda hienontalahjakortit ja katso, miksi sun yrityksen kannattaisi ottaa ansiomerkit käyttöön osaksi teidän palkitsemisjärjestelmää. Työntekijän palkitseminen ja muistaminen on aina erityinen hetki. Vaikka hienontalahjakortit ja kukat on toki hyviä tapoja muistaa työntekijöitä, niin on myös olemassa tällaisia ajattomampia ja arvokkaampia tapoja muistaa sun työntekijöitä. Ansiomerkin antaminen on merkki arvostuksesta ja se kertoo työntekijälle, että hänen panoksensa on huomattu ja arvostettu. Näitä ansiomerkkejä on useaa eri tyyppiä. Voit palkita vaikka vuoden työntekijän, antaa tunnustusta pitkäaikaisesta sitoutumisesta yrityksen palveluksessa. Tai sitten, jos on ollut joku erityisen vaativa projekti, niin sen läpiviemisestä voi antaa tämmöisen erikoismerkin. Ansiomerkkien hakeminen on helppoa. Meet vaan osoitteeseen ansiomerkit.fi ja sieltä valitset sopivan merkin ja laitat hakemuksen sisään. Ansiomerkin hinnat vaihtelee 144 eurosta 980 euroon. Hinta riippuu valmistusmateriaalista ja siitä, onko yrityksen ja kauppakamarin jäsen. Päälle tulee sitten vielä toimitusmaksut 15 euroa tai 25 euroa, jos tarvitaan pikatoimitus. Ansiomerkkihakemusten käsittelyaika on noin 3 viikkoa ja mukaan tulee sitten ohjeet, miten järjestää tämmöinen arvokas ansiomerkin luovutustilaisuus. Ansiomerkki koostuu tällaista isommasta merkistä sekä pienemmästä merkistä sekä myös sähköistä LinkedIn-merkistä. Jos tuli kysyttävää, laita yksityisviestejä tai kommentti kenttään kysymyksesi, niin vastaamme mielellään.